En minu. Ei sinu. Kyllä se on aika paljon syönyt tuo kurkkukupu näyttää niin. No on se syönyt kyllä ihan älyttömästi. Joku sulle riittää? Joku riittää? Syöt sen kameran. Kyllä kakki hyvin tuolle, se pitää kakkia. Kyllä lenti melkein pesästä ulkopuolelle. Et nähnyt, kun haukka kakkas. Tähän just edestä joku kuva sitten.